Tervepä terve sinne. Tuossa on herännyt vähän aika sitten ja nyt sitten kuvaan tämän ensimmäisen pätkän tänään. Mä ostin Netflixin taas pitkästä aikaa ja katsoinko semmoista My Wet Hot American Summer, vai mikähän se oli. Ja sitten on kuitenkin elokuvakin. Katsoin 4 jaksoa ja ihan hyvä sarja oli. Sitten pitäisi katsoa se Narcos, mitä kaikki hehkuttaa. Ainakin jotka on sitä katsonut. Joo. Mä kuvaan tänään vielä jotain muuta, mutta tästä tää menee poikki nyt. Terve vaan taas. Mä ajattelin tänään osaksi ainakin tästä päivästä tehdä tällaisen, että esittelen tuonne saunakammarin ja saunan. Tosin saunaa mä esittelen teille, mutta tuon saunakammarin, missä mä asun. Ja mennään sinne. On itse asiassa mä nukunkin täällä yöt. Siinä näette mun sängyn. Tää on tämmönen aika pieni huone. Siinä on peili, mistä voi vähän itsensä tiirailla, jos haluaa. Onpas komea kaveri siinä. Yhdessä vaiheessa me lämmitettiin tätä tuolla sähköpatterilla tätä, kun toi tää itse asiassa mikä tässä on, niin tää ei oo mikään varaava takka. Kuten huomaatte, tulet on iskenyt tohon noin yks kerta. Niin on vähän likasta, mutta eikä se haittaa, mä oon siivonut täällä. Itse asiassa tuolla on mun vanha kone ton patjan takana. Tää on vähän myös tämmönen, tiedätkö, varasto. Tuolla on yks vanha telkkari. Mutta siinä, kuten huomaatte, tämä telkkari tässä näin. Sillä on pelattu, tiedäkö, muistaakseni Nintendo. Sitten sillä on pelattu, muistaakseni, vielä Pleikkari 1 pelejä. Se on niinku niin legendaarinen telkkari toi, ja niin pieni. Että joskus kattonut telkkariakin tommosesta, kun mä asuin asuntolassa 2000-luvun alussa, niin mulla oli toi telkkari täällä. Ei tää siis, anteeksi, täällä kun siellä, ja siitä tuli katsottua telkkaria. Niin pieni TV, miettikää, noin pieni. Sitten siinä on mun tietokone. Tuolla on mun ilmeisesti sukan. Sitten tossa on piste, mistä mä saan sähköä tänne. Siellä on mun puhelimen laturi ja siinä on tällä tietokone. Millä mä sitten tietokoneella näpräilee ja näin poispäin. Mitäs muuta täältä löytyy? Tuolta löytyy itse asiassa Harry Pottereita. Mä lueskelin ne kaikki. Tuossa on 2 englanninkielistä ja 1 suomenkielinen. Katsotaanpas. J.K. Rowling, Harry Potter ja Deadly Hallows and the Deadly Hallows. Kyllä. Mä joskus olin tosi kova fani näille. Kyllä. Että semmonen on tää paikka. No okei, tää on ehkä vähän, tiedätkö, tämmönen varasto myös, mutta sitten tää on hyvä paikka nukkua. Täällä on hyvin viileetä. Ja mähän tykkään viileessä nukkua, että näin poispäin. Harmi, kun toi jääkaappi ei vaan toimi, niin sinne vois pistää kylmää kokista tai esimerkiksi kylmää no, kokista vaikka ja sitten no kaikkea muuta hyvää limppariin ja ruokaa ja sen sellaista. Tässähän ei pysty tekemään itse ruokaa yhtään, mutta näin poispäin. Ehkä mä vielä jotain näyttelen tänään. Tästä tulee vielä. Ai niin, luitteko te sen, että kuninkaan patsas oli lahessa pistetty Klux-Klux-laanin, tiedäkö, niinku väreihin. Mun mielestä niin törkeätä toimintaa kuin olla ja voi. Siis ensinnäkin se rasismi siinä. Rasismi on aina perseestä. Lisäksi kuningasta ei halverata noin. Ja nyt mä puhun Jari Litmasesta, joka on ainoa melkein kuningas tässä maassa. Jalkapallon kuningas. Kyllä. Toinen on Teemu Selänne, mutta
Niin. Mutta Jeemus Eläinen on... No, en mä tiedä, voiko niitä oikein verrata, kun toinen on jääkiekko, ja toinen jalkapalloilija. Mut kuitenkin. Ei mulla taas tässä muuta. Tästä tulee vielä tänään juttua. Tuntuu vähän ulkona viireltä. On vissi alkanut sitten syksy oikeesti. Onhan se 28.9. tosiaan. Maanantain. No, kohta se on sitten joulu. En tiedä vielä, mutta on tossa 3 kuukautta aikaa ainakin vielä. Mutta joo, mun mielestä mä voisin tähän tän kiteyttää tän päivän. Mä nyt ihan koko iltaa asti kuvannut, mutta... Hyvää matskua mun mielestä tuli. Tai en ihan varmaan tuliko hyvää matskua, mutta kuitenkin. Huomenna tulee lisää. Kiitos, että katsoit video. Ei mulla taas muuta. Se on moro.